changes. Very good morning from Finland and happy Valentine's Day to all of our friends. Oikein hyvää huomenta ja samalla mitä parhainta ystävänpäivää kaikille ystävillemme. We will start our work. Today we are concentrating upon the coming of the Christ. Tänään keskittäydymme työssämme Kristuksen jälleen tulemiseen. But because this is the Valentine's Day, the day of friends and lovers, and if we think about the Christ who is the great avatar of love, and in one sense we can call him that he is the best friend. He will not betray. Kun ajattelemme tätä ystävänpäivää, voimme ajatella Kristusta, joka on rakkauden avatara, ja tämä ystävänpäivä on rakastavaisten rakkauden ja ystävyyden päivä. Myös Kristuksesta voidaan sanoa, että hän on ikään kuin paras ystävä, sillä hän ei petä. And Master D.K. is talking about the group, the Friends of Christ. Maybe we could contemplate for a while. Just let these beautiful words to sink in our consciousness. Who are the friends of Christ? Could we have anything to do with that? Mestari D.K. puhuu Kristuksen ystävistä. Ehkä voimme hetken pysähtyä noihin kauniisiin sanoihin, Kristuksen ystävät. Voimmeko laskea itsemme tuon ryhmään? Master D.K. calls himself being a friend of Christ. Mestari D.K. käyttää itsestään tällaista nimeä, Kristuksen ystävä. The whole idea and the words themselves, when we contemplate friend of Christ, a friend of Christ, friends of Christ, it really does something within, upliftment and
very humble alignment with the Christ. Pelkästään sanoja kuulemalla Kristuksen ystävä tai Kristuksen ystävät saavat aikaan sisäisyydessämme erittäin nöydän virittäytymisen Kristukseen. Maybe we have never contemplated about that, and I was just thinking it would be a good key thought to have a certain time to be contemplated within oneself. Could I become a real friend of Christ? Ehkä voimme ajatella tuota hyvin nöyrää ajatusta. Voisinko minä tulla Kristuksen ystäväksi? Could we take that as a goal for us as a group to become a group as a friend of Christ? Voisimmeko me ottaa itsellemme tällaisen päämäärän, että meistä tulee ryhmänä Kristuksen ystävä? Maybe not in the closest ring, but in the ring around him, as a ring of friends of Christ. Ehkä voisimme ajatella, jos emme ihan sisäpiirissä, niin kuitenkin lähipiirissä hänen ympärillään, ollen Kristuksen ystäviä. A friend is a one who is strengthening the friend. Ystävä on aina se, joka vahvistaa ystävää. The relationship can be very straight. Tuo suhde saattaa olla hyvin suora. If we think about how straight Christ was when he was giving some of his teachings. Voimme ajatella, kuinka suora Kristus oli, kun hän antoi osaa opetuksestaan. When we contemplate this, let us read something from the reappearance of the Christ. Kun pohdiskelemme näitä asioita, muutama asia Kristuksen jälleen tulemisesta. This is coming from the chapter 3, World Expectancy. Ja tämä tulee 3. luvusta Maailman odotus. From page 40, sivulta 40. When Christ completes the work during the next 2000 years, which he inaugurated 2000 years ago. Kun Kristus tulevana 2000 vuoden aikana saattaa päätökseen työn, jonka hän aloitti 2000 vuotta sitten. That affirmative voice will surely again be heard and divine recognition of his coming will be accorded. Vahvistava ääni tullaan varmasti jälleen kuulemaan ja hänen tulemiselleen suodaan jumalallinen tunnustus. Then the Christ will take that stupendous initiation of which we know nothing except that the two divine aspects will blend. Silloin Kristus tulee suorittamaan tuon valtavan vihkimyksen, josta emme tiedä mitään muuta kuin sen, että kaksi jumalallista aspektia yhdistyvät. And fuse in him love wisdom in full manifestation, motivated by divine will or power. Ja sulautuvat hänessä rakkausviisaus täydessä ilmennyksessään, jota motivoi jumalallinen tahto tai voima. Then the Buddha and the Christ will together pass before the Father, the Lord of the world. Silloin Buddha ja Kristus tulevat yhdessä astumaan Isän, maailman Herran eteen.
will together see the glory of the Lord and eventually pass to higher service of a nature and a caliber unknown to us. Ja he näkevät yhdessä Herran kirkkauden ja siirtyvät lopulta korkeampaan palveluun, jonka luonnetta ja laatua me emme tunne. I write here in no fanatical or Adventist spirit. En kirjoita tätä missään fanaattisessa tai adventtisessa hengessä. I speak not as a speculative theologian and an exponent of one phase of religious wishful thinking. En puhu kuten spekulatiivinen teologi tai uskonnollisen toiveajattelun edustaja. I speak because many know that the time is ripe. Puhun, koska monet tietävät, että aika on kypsä. And that the appeal of simple, faithful hearts has penetrated to the highest spiritual sphere. Koska yksinkertaisten ja uskonnollisten sydänten anomus on noussut korkeimpaan henkiseen piiriin. And set in motion energies and forces which cannot now be stopped. Ja pannut liikkeelle energioita ja voimia, joita ei enää voida pysäyttää. The invocative cry of distressed humanity is today of such a volume and sound. Hädässä olevan ihmiskunnan avunhuuto on tänään niin mittava ja äänekäs, that united to the wisdom and the knowledge of the spiritual hierarchy, it has given rise to certain activities in the Father's house, että yhtyneenä henkisen hierarkian viisauteen ja tietoon, se on johtanut eräisiin toimenpiteisiin Isän kodissa. These will result in the glory of God. Ne tulevat johtamaan Jumalan kunniaan, in the transformation of the divine will to good into human goodwill, jumalallisen tahdon hyvään muuntamiseen inhimilliseksi hyväksi tahdoksi, and resultant peace on earth, ja seurauksena olevaan rauhaan maan päällä. A new chapter in the great book of spiritual living is about to be written. Suureen henkisen elämän kirjaan ollaan kirjoittamassa uutta kappaletta. A new expansion of consciousness is an imminent happening. Uusi tajulan laajentuminen on välittömästi edessä. A fresh recognition of divine attentives is now possible to humanity. Jumalallisen tarkkaavaisuuden uusi tunnustaminen on nyt mahdollista ihmiskunnalle. And a revealing expectancy will prove the accuracy of the biblical statement, every eye shall see him. Ja paljastava odotus tulee osoittamaan oikeaksi Raamatun sanat. Kaikki silmät saavat nähdä hänet. Wonderful text again. Ihastuttavaa tekstiä jälleen kerran. Maybe it is not going to be in our time when we are on earth that we will see in this incarnation this happening. Ehkä se ei tapahdu meidän inkarnaation aikana vielä, but these preparations are happening behind the scenes. And now everyone is tested, everyone is followed. What are our choices? Jokaista nyt tarkastellaan, testataan ja katsotaan, mitkä ovat meidän päätöksemme. That's why this incarnation is so important. Ja juuri siksi tämä inkarnaatio on niin mahdottoman tärkeä. It is sad that we are putting so much money into wars. The war is needed for us, for our consciousness. But at this time, when we have so much need in the world, where money would help the situation, it is a sin that we are not directing the money to these sources. Kun maailmassa on niin paljon hätää, ja joka voitaisiin rahalla
auttaa. Se on synti, että rahaa käytetään muihin tarkoituksiin. So let us see our group and our new group, our service group, in the light of the soul. Nähkäämme nyt ryhmämme ja myöskin maailman ryhmä sielun valossa. And strengthening everyone by our love, supporting everyone's spiritual steps and goals, tukien jokaisen henkisiä askeleita ja päämäärää. And through our triangle work, we are open to the possible stimulation of the three great Buddhas of activity. Ja oman kolmioryhmämme kautta me pyrimme olemaan virittäytyneitä mahdolliseen stimulaation kolmen aktiivisuuden Buddhan taholta. Let us imagine that we stand in the ring of the friends of Christ. Nähkäämme, että seisomme Kristuksen ystävien piirissä. Visualize the flow of love and goodwill passing between our groups. Visualisoi rakkauden hyvän tahdon virran, joka kulkee ryhmiemme kautta. And here, Master DK questioning. Ja kuule mestari DK:n kysymykset. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen pysyvä aikomuksesi sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? As far as you are permitted to know it. Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin siitä on sinun sallittu tietää? Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? And maybe we can add with the friends of Christ. Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. Ja ehkä voimme lisätä heidän rinnallaan, jotka ovat Kristuksen ystäviä. And let us say the following affirmation in the light of the soul and as the friend of the Christ would say it. Sanokaamme seuraava affirmaatio siten kuten Kristuksen ystävä sen sanoisi. Forgetting the things which lie behind,
I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen tulevan palvelemiseen, ja tulen tekemään kaiken voitavani, valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Let us visualize the world situation the best we can. Nähkäämme maailmantilanne niin hyvin kuin pystymme. In this chaos and pain, see the mass of men everywhere glowing with the dim light. Tässä kaauksessa ja tuskassa näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. Then, here and there, brighter points where members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Now say the first stanza of the great invocation. Lausun nyt suuresta invokaatiosta ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista.
realizing that He is expected in all world religions. Oivalla, että häntä odotetaan kaikissa maailman uskonnoissa. Reflect and speculate upon the possible results of His appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And let us say the second stanza of the Great Invocation. Ja sanokaamme toinen stansa suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Maybe we could contemplate what would happen if we would stand as a real friend of Christ in our surroundings. Voimme mietiskellä, mitä todellakin tapahtuisi, jos seisoisin todellisena Kristuksen ystävänä, mitä tapahtuisi ympäristössämme. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kuin pystymme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon.
Let us say the third stanza. Sanokaamme nyt kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we have reached the point where we are supposed to contemplate in practical terms what we could do during this coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Nyt olemme tulleet kohtaan, jossa meidän tulisi pohdiskella, mitä seuraavan viikon aikana voimme tehdä edistääksemme Kristuksen tulon valmistamista. Let us remember that we are a part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do our part in the plan and to what we were responding. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta, ja johon me olemme vastanneet. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And determine how you will help in the preparations. And write that plan down. Kuinka autat valmistelutöissä ja kirjaa se ylös. Let us for 2 minutes contemplate about that. 2 minuutin ajan pohdiskelkaamme nyt tätä. Let us now have a vision how we are standing in that ring of the friends of Christ. Nähkäämme, että seisomme tuossa Kristuksen ystävien piirissä. And respond
to the vibrations of the Christ, vastaten Kristuksen värähtelyihin, that we recognize these vibrations through the ethers, how he is just behind the corner, että voimme tunnistaa hänen värähtelynsä eteerisessä muodossa ja kuinka hän on vain nurkan takana. Let us commit ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us now sound the Om 3 times the sacred word, dedicating our threefold personality to the work of the preparation. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3 kertaa, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends, friends of Christ. Kiitämme, rakkaat ystävät, Kristuksen ystävät. Let us have a beautiful Valentine's Day. Olkoon tämä ystävän päivä, ihastuttava päivä. Let us work for this friendship, the spiritual friendship upon earth, with all groups that we are related to. Työskennelkäämme kohti tuota ystävyyttä, henkistä ystävyyttä kaikista ryhmissä, joinka me olemme nyt kosketuksissa tänä päivänä. Beautiful day and also a beautiful night, all of those who are having now night before them. And tomorrow we will continue at this same time at 6 a.m. and then we have a clamor webinar working for the dissipation of clamors in the world. Ja huomenna sitten tähän samaan aikaan kello 8 on ihmiskunnan harhojen hävittäminen webinaari ja se tulee englanniksi. Now, namaste and happy Valentine's Day to everybody. Ja namaste täältä etelästä, oikein ihanaa ystävyyden päivää. Namaste. My heart is sounding
will follow, will answer his call. We come from the star of David. We come from the star and crescent. We come from the cross uplifted. We will follow. We will follow. Follow, follow thee. I am the way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. The way which leads to glory, the truth revealing glory, the life that is the glory. Follow, follow me. We follow, follow thee. We come from the Parsees' rising flame, from the pathless path of the town. We come from thy brother Buddha's noble eightfold path, and uphold his four noble truths. We will follow, we will follow thee. I am the way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. As pilgrims we will tread that way, as pilgrims we will live that truth. As pilgrims we will be that life, revealed in him. Follow, follow. We follow, we follow, we follow, we follow, we follow thee. For the way leads to God's glory, and the truth reveals God's glory. And the life is the life of all, of all. We follow, we follow.